Olemme herralla on toinen rakennus Oy:ssä saada suunnittelupäällikkönä. Rakennus Oy valmistaa ja suunnittelee rakennuslaitteistoja ja tuottaa rakennusta myös palveluna. Tällä hetkellä rakennus Oy rakennistaa biotuhkaa puun ja turpeen poltosta metsälannoitteeksi. Biotuhkaa syntyy puun ja turpeen poltosta voimalaitoksissa. Rakennamalla lentotuhka saadaan pölyämättömään ja helposti kuljetettavaan ja käsiteltävään muotoon. Lannoitekäytössä lentotuhkaa voidaan lisätä lisäaineita parantamaan lannoiteominaisuuksia sekä mekaanisia ominaisuuksia. Isomman partikkelikoon ansiosta rakennettu lentotuhka ei myöskään kulkeudu sadevesien mukana ojiin ja vesistöihin. Rakennamalla lentotuhka lannoitekäyttöön vältytään kalliilta kaatopaikkamaksuilta sekä saadaan materiaali kierrätyskäyttöön. Rakennus Oy on testannut monien erilaisia materiaalin rakennettavuutta, muun muassa eläinten lantojen sekä teurasjätteiden rakennamista. Rakennus Oy osallistuu Demotehdas-hankkeeseen, jossa tarkoituksena on tuottaa ravinnerikkaista lietteistä ja mädätysjäännöksistä kierrätyslannoitteita. Rakennus Oy haluaa hankkeen aikana selvittää erilaisten lietteiden rakennettavuutta sekä niiden tuotteistamista. Pohjois-Pohjanmaalla pitäisi tukea konkreettisia hankkeita biotalouden edistämiseksi. Tulisi lisätä myös tutkimusta eri raaka-aineiden käytettävyydestä kierrätyksessä. Erityisten biomassojen hyötykäyttöön täytyisi panostaa tulevaisuudessa. Materiaalin kierrätys oli eilen, on tänään ja on huomenna erittäin tärkeää. Rakennus haluaa olla mukana tässä ratkomassa konkreettisia ongelmia.